elinympäristöjen rakenne vaikuttaa eliökantojen kannanvaihteluun, dynamiikkaan, eliökantojen perinnölliseen koostumukseen, jopa evoluutioon ja kaikkia tämmöisiä asioita mä oon omassa tutkimuksessa ja tutkimusryhmän tutkimuksessa selvittänyt, mutta sen verran sitten toki olen kiinnostunut myös näistä asioista luonnonsuojelijan ja ihmisen kannalta, että pohdin niitä seuraamuksia sitten laajemmassa mittakaavassa, mitä näistä ilmiöistä aiheutuu. Ja se on toki surullista, jos ajatellaan asiaa niin, että on hyvin mahdollista, jopa todennäköistä, että luokkaa 50% maapallon eliölajeista tulee kuolemaan sukupuuttoon tämän vuosisadan loppuun mennessä. Niin on se surullista, ja surullista on tietysti se, että mun lasten lapset ainakaan, niin ei missään tapauksessa tule, niillä ei ole sellaista mahdollisuutta nähdä sitä luontoa ja sellaisia elinympäristöjä, jotka minun itseen on nuorena voimakkaasti vaikuttaneet ja jotka myöskin koen, että ne on osa niin kuin tätä ihmisten kulttuuria ja yhtä lailla tärkeitä meille säilyttämisen arvoisia ihan tämmöisistä arvosyistä, kun jotkut ihmisen luomat, vaikkapa taideteokset, puhumattakaan sitten siitä, että tietysti näillä luonnon ympäristöihin, monimuotoisuuteen liittyvillä kysymyksillä on sitten ihan toisen tasoisia vaikutuksia meihin ihmisiin. Että edelleenkin mekin ollaan nisäkkäitä ja eläimiä, me ei tulla kerta kaikkiaan toimeen, meidän kulttuuri ei tule toimeen ilman suurta joukkoa muita lajeja.